mennään läpi tällaisia lyhyitä keskustelutuokioita ja tuodaan aina jokaisessa jaksossa vähän eri näkökulmaa esiin tähän hormoniterveyteen. Haluatko Mari-Miina sanoa jotain omalta osaltasi tähän? No ei oikeastaan mitään lisättävää muuta kuin tarkoituksena on tämän keskustelusarjan aikana se, että lisätään ymmärrystä siinä, että kuinka kokonaisvaltaisesta asiasta itse asiassa on kysymys, mitä kaikkia hormoneja meillä on, miten ne vaikuttaa, ja sitten ehkä ennen kaikkea just se, että mitä me näille erilaisille hormonitoiminnan häiriöille ja ongelmille voidaan tehdä. Et yritetään kuitenkin sit loppujen lopuksi pysyä aika paljon niin kuin käytännössä ja siitä, että kuulijat ja katsojat sais myöskin vinkkejä omaan arkeen. Joo, hyvä. No mitkä on yleisimmät hormonihäiriöt ja mitä sillä termillä tarkoitetaan? No siis periaatteessa, jos puhutaan ihan laajasti hormonihäiriöistä, niin sehän voi tarkoittaa oikeastaan mitä vaan. Ajatellaan, että meillä on paljon erilaisia hormoneita. Insuliini on hormoni, melatoniini on hormoni, mutta se, mihin me varmaan nyt tässä Annika sun kanssa keskitytään, on sukupuolihormonit ja niin kuin naisen terveys. Eli puhutaan estrogeenista, progesteronista, testosteronista, ehkä vähän niin sanotuista äitihormoneista, DHEA ja pregnenoloni. Ja kun näiden osalta puhutaan hormonihäiriöistä, niin puhutaan tavallaan erilaisista vaiheista naisen elämänkaaren aikana, jolloin voidaan saada erilaisia näiden hormonien pitoisuuksiin ja keskinäisiin tasapainoon liittyviä häiriöitä. Puhutaan esimerkiksi PMS-oireista, puhutaan paljon perimenopaussista, menopaussista ja niihin liittyvistä oireista, puhutaan hedelmällisyysongelmista tai hedelmättömyydestä ja siihen liittyvistä erilaisista, on PCOS, on monenlaista erilaista niin kuin oireyhtymää, mikä liittyy tähän. Kyllä, ja toki tuodaan sitten ainakin jossain määrin esiin myös sitä meidän perimän vaikutusta näihin ja miten itse kukin meistä reagoi eri elämän vaiheissa näihin hormonaalisiin muutoksiin, niin siinä geeneilläkin on iso vaikutus. Kyllä, kyllä. Eli että geenit ikään kuin määrittelee ne raamit ja sitten siellä on elämäntavat, monenlaisia elämäntapoja, jotka vaikuttaa siihen, että miten geenit voi ilmentyä tai ei, mutta tavallaan että ne geenit on kuitenkin siellä ikään kuin vähän semmoisina peruspilareina määrittämässä, että missä määrin ja kuinka paljon erilaisia hormonaalisia ongelmia voi naisen elämänkaaren aikana tulla, minkälaisia ja just missä vaiheessa. No jos nyt sit mietitään erilaisia niin kuin hormonaalisia häiriöitä, siellä on PMS-ongelmia, siellä on murrosiässä esiintyviä haasteita, siellä on juurikin hedelmällisyyteen liittyviä haasteita ja sitten kaikki nämä perimenopaussi- ja vaihdevuosien haasteet. Niin mitä näillä kaikille on niin kuin yhteistä? Mikä yhteisiä tekijöitä siellä taustalla on? No siis siellä oikeastaan siellä taustalla on se, että ne hormonihäiriöt useimmissa tapauksissa, jos ajatellaan niin kuin yksinkertaistetaan tosi paljon, ne johtuu siitä, että näitä niin kuin naissukupuolihormoneja ja oikeastaan testosteronia myöskin, niin niiden suhteet menee epätasapainoon. Et puhutaan estrogeenidominanssista tai voidaan puhua, että on liian vähän progesteronia, liian vähän testosteronia, voi olla liian vähän ihan näitä äitihormoneja, mitä puhun, että se liittyy usein tämmöiseen niin kuin epätasapainoon, mikä siellä taustalla näissä kaikissa on. Ja itse asiassa toinen iso yhteinen tekijä on se, että kaikkien näiden hormonien toimintaa säädellään aivoista. Eli silloin niin kun puhutaan ehkä myöhemmin vähän niin kuin tarkemmin siitä, mutta tavallaan usein näissä kaikissa se ongelma on jossakin kohti, puhutaan tämmöisestä niin kuin HPA, HPO, HPT, erilaisista niin kuin akseleista, jossa aivot säätelee meidän eri hormonia tuottavien rauhasten toimintaa. Ja usein näissä niin kuin hormonihäiriöissä siellä on tässä ikään kuin kommunikaatioakselilla jossakin kohti häikkää. Aivan. No nyt jos mietitään sitten hormoni epätasapainotiloja,
niin jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin sit se on monesti niin, että jos mietitään meidän geenien vaikutusta sinne ja sitten että siellä saattaa muodostua liikaa jotain hormonia suhteessa toiseen hormoniin, niin mitä sä ajattelet näistä epätasapainotiloista ja pitäisikö meidän itse asiassa katsoa diasta vähän sitä, että miten estrogeenin esimerkiksi muodostuminen tapahtuu. Kyllä. Eli just tuossa niin kuin sanoit, puhuit geenistä ja geenien merkityksestä, niin tästä kaaviosta hyvin näkyy nämä sypit täällä, CYP, niin ne on kaikki geenejä tai entsyymeitä, joita säätelee geenit. Ja tästä jo niin kuin lyhyesti nähdään se, että meidän geenit vaikuttaa taustalla jatkuvasti siihen, että miten meidän keho pystyy tuottamaan ylipäätään hormonia. Eli kaikki hormonit lähtee kolesterolista, niin kuin tässä kaaviossa nähdään, mutta tavallaan se, että millä tavalla kolesterolista saadaan näitä äitihormoneja, pregnenolonia ja DHEAta, ja kuinka sitten niistä voidaan muodostaa progesteronia, estrogeenia ja testosteronia, niin siellä geenit vaikuttaa jatkuvasti taustalla. Ja geenien kanssa yhdessä meidän elintavat. Et elintavoissa siis voidaan puhua stressin vaikutuksesta, aktiivisuuden, liikunnan tai liikkumattomuuden, unen vaikutuksesta, ravinnon vaikutuksesta, monenlaisista eri tekijöistä, lääkkeistä ja sairauksista, jotka vaikuttaa siihen, että miten meidän keho pystyy ikään kuin tätä niin kuin hormonituotantoketjua säätelemään niin, että se pysyy tasapainossa. Et sä varmaan osaat, Annika, paremminkin vielä geenivaikutuksesta puhua, että millä tavalla se voi näkyä näissä hormonihäiriöissä. Joo, no nyt tässä kaaviossa, jos ajatellaan, niin tässähän on vain 2 geeniä piirretty tähän kaavioon, eli kyllä tähän kaavioon mahtuu enemmänkin geenejä, mutta nämä on juuri ne 2, eli tämä SYP17A ja SYP19A1, jotka on Nordic Genexin geenitesteissä, ja näähän on nyt Maxan ensimmäisen faasin geenejä, ja sitten oikeastaan mä siirryn tässä siihen seuraavaan faasiin, eli tästä näkyy näissä laatikoissa on nämä sypit, eli nämä nyt sitten liittyy estrogeenien eliminaatioon, eli poistumaan, jos tuossa edellisessä diassa oli nämä geenit, jotka vaikutti sen estrogeenin muodostumiseen. Niin mitä sä ajattelet silloin, kun näiden 2 välillä, eli estrogeenin muodostumisessa ja poistumisessa on esimerkiksi geenit vaikuttaa taustalle, että siihen tulee epätasapainotilaa, niin minkälaisia niin kuin ongelmia sieltä voi tulla, niin kuin, tai terveydellisiä haasteita, oireita, tietenkin yhdessä elämäntapojen ja ympäristötekijöiden kanssa, että eihän geenit ole meidän kohtalo, mutta ne altistaa meidät tietyille tekijöille, mutta siihen tarvitaan aina se ympäristötekijä siihen päälle. Mitkä on niin kuin ylätasolla sun ajatukset, että ehkä sitten myöhemmin mennään vielä yksityiskohtaisemmin näihin asioihin? Aivan. Siis periaatteessa tämä on mun mielestä niin kuin 2 todella hienoa ja tosi niin kuin, havainnollistavaa kaavioa siitä, että tuossa kun mä puhuin siitä niin kuin aivojen ja hormonien ikään kuin yhteisvaikutuksessa, miten ne toimii käsi kädessä, niin tässä tavallaan nähdään just se, että kun me puhutaan hormonihäiriöistä, niin me ei puhuta vaan siitä, että kuinka paljon me jotakin hormonia voidaan, tai kuinka paljon sitä on, vaan meidän pitää katsoa niin kuin sitä koko kaavaa, että kuinka niitä hormoneja voidaan tuottaa ja kuinka ne saadaan poistumaan. Ja tässä näissä 2 kaavioissa näkyy just niin kuin Annika sanoi, että ikään kuin koko se hormonien elinkaari. Ja tässä, niin kun, jos ajatellaan kattotasolla, niin geenit määrittää aika paljon sitä, että minkälaisia oireita voi tulla. Mutta pääsääntöisesti tämä voi johtaa siihen, että jos meidän estrogeenien ja kaikkien hormonin muodostumisessa on haasteita, niin meillä on ehkä enemmän altistusta saada epätasapainoa estrogeenin ja progesteronin suhteen. Et voi tulla enemmän estrogeenin dominanssille tyypillisiä oireita. Mitkä voi olla? Ne voi näkyä painon nousuna,
Ne voi näkyä erilaisina tulehduksellisina tiloina, esimerkiksi kiputiloina, nivelongelmina. Ne voi näkyä aivosumuina, just tämän aivoyhteyden takia myöskin, että voi olla tämmöisiä aivoperäisiä oireita, voi olla masennusta, voi olla uniongelmia. Ja sitten taas toisaalta, kun jos tässä poistumisen kanssa on ongelmia, niin sitten se voi johtaa osittain myöskin siihen, että estrogeeneja on liikaa, mutta jos se poistuminen ei toimi hyvin, niin meillä on tässä nähdä näitä estrogeenien metaboliitteja, niin niitä tulee liikaa. Ja puhutaan hapettuneista estrogeeneista, ja ne on usein niitä, jotka altistaa tosi monelle erilaiselle hormoniongelmille. Siellä voi tulla sitten esimerkiksi PMS, voi tulla just munarakkaloiden munasarjojen monirakkulaoireyhtymä, eli PCOS, voi tulla endometrioosia, tämmöiset estrogeenin poistumisongelmat, detoksifikaatio-ongelmat voi myöskin altistaa erilaisille hormoniperäisille syöville. Eli siellä on monenlaisia erilaisia ongelmia, mitä siellä niin kuin poistumassa myöskin voi olla. Joo, eli jo niin kuin tästä niin kuin alustuksesta ja näistä 2 diasta, niin varmasti kaikille niin kuin selvisi jo se, että me ollaan yksilöitä. Ja tähän meidän yksilöllisyyteen vaikuttaa tietenkin meidän perimä, eli meidän geenit, mutta sitten se kaikki muu, mitä me tehdään, eli meidän ympäristötekijät, eli harrastetaanko me liikuntaa, minkälainen meidän ruokavalio on ja moni muu tekijä myös. Ja tarkoituksena on, että me sitten näissä tulevissa keskusteluissa mennään niin kuin vähän yksityiskohtaisemminkin sit sinne myös haasteisiin ja myös ratkaisuihin, että mitä voidaan tehdä. Ja ehkä mä näkisin tässä tärkeänä sen, että kun geenit ei ole meidän kohtalo, mutta kannattaa niin kuin tuntea omat geeninsä, jotta tietää, että missä sun riskitekijät on ja toisaalta mitä sun kannattaa ruveta tekemään niin kuin parantaaksesi omaa hyvinvointiasi niin kuin läpi oikeastaan tämän meidän naiseuden elinkaaren, jos näin voisi sanoa. Mitkä on sun ajatukset tästä? Oikeastaan mun mielestä sanoit tosi tyhjentävästi. Mä oon ihan samaa mieltä, että toki me voidaan paljon tehdä tuntematta geenejä. On paljon asioita, me tiedetään, että liikunnalla on vaikutusta, ravinnolla on vaikutusta, hyvällä unella on vaikutusta. Mutta kun me tiedetään meidän geenit, niin meillä on paljon paremmat kiikarit nähdä, että millaisille hormonaalisille ongelmille me ollaan enemmän ehkä altistuneita. Ja silloin me pystytään enemmän, just niin kuin Annika sanoi, että ikään kuin täsmällisesti antamaan niitä elintapa- ja ravinto-ohjeita, jotka pystyy auttamaan niitä meidän ikään kuin heikkoja linkkejä meidän geeniperimässä, jotta me pystytään vähentämään näitä hormonaalisia oireita. Koska niin kuin tullaan tässä jatkossa keskustelujen aikana puhumaan siitä, että niitä hormonaalisten häiriöiden aiheuttamia oireita on todella paljon monenlaisia. Et esimerkiksi menopausivaiheessa puhutaan kuumista aalloista, mutta se on vain jäävuoren huippu, joka pitää allaan sit kaikenlaisia erilaisia oireita. Mutta aika paljon se, että minkälaiset geenit meillä on, niin ne vaikuttaa siihen, että minkälaiset oireet näistä monien oireiden kirjoista meille voi tulla. Ja silloin kun me tunnetaan meidän geenit, niin meidän on paljon helpompi myöskin sitten niin kun, tietää, että mitä meidän pitäisi näille ongelmille tehdä. Mitä sä oot mieltä, Annika? Joo, eli sehän on todella niin kuin yksilöllistä, että kenelle tulee kuumia aaltoja ja jotkut niin kuin ei koe niitä kuumia aaltoja oikeastaan ollenkaan ja sitten ne odottaa, että no apua, että koska mun vaihdevuodet alkaa oikein, kun mulla ei olekaan kuumia aaltoja. Toisella se on sitten taas ehkä unen kanssa haasteita, painon nousu haasteita tai niin kuin ei nyt mielen tasapaino, mutta mielen heilahtelut, ailahtelut kenties ehkä on tyypillisiä. Monia muita, niin nyt sitten seuraavissa keskustelutuokioissa on sitten tarkoitus nostaa esiin näitä, että jos sulla on haasteita painon nousun kanssa, niin mitä sä voisit tehdä
tai unen kanssa. Eli tarkoitus on käydä läpi näitä eri osa-alueita ja löytää ratkaisuja, jotka ovat sitten yksilöllisiä ja sopii itse kullekin meistä huomioiden meidän perimä ja nämä ympäristötekijät. Aivan, aivan. Ja usein siis sanotaan myöskin, että vaikka puhuttiin paljon perimenopausista ja menopausista, mutta sanotaan oikeastaan kirjallisuudessa, että murrosikä, raskaus ja perimenopausi tai menopausi, ne on 3 tämmöistä isoa pilaria naisen elämänkaaren aikana. Ja itse asiassa vaikka ne on hyvin erilaisia elämänvaiheita, mutta niillä kaikille on yhtenäistä hyvin samantyyppiset oirekuvat. Ja hyvin samantyyppinen ikään kuin hormonien heilahtelu, jolloin silloin niin kuin itse asiassa, just niin kuin sanoit, että nähdään niin kuin koko naisen elinkaaren aikana erilaisia ongelmia, pystytään niin kuin tarttumaan niihin ongelmiin kaikissa näissä naisen elämänkaaren vaiheissa, kun me tunnetaan meidän geenit paremmin ja osataan antaa ehkä enemmän niin kuin yksilöityjä ja tarkennettuja elintapa- ja ravinto-ohjeita. Just näin. Nyt mä suljen nämä kuvat täältä. Eli ollaan enää loppu niin kuin kaneetteja vaille tässä ja sitten ensi kerralla jatketaan. Ollaanko me jo päätetty, että mitä osa-aluetta me lähdetään käsittelemään? Mä en muista, että sovittiinko me, mutta varmasti tulee mielenkiintoista asiaa, sen voi luvata. Kyllä, kyllä.